Sieltä tuo vielä Lepistö kiekon hyökkäysalueen, Ruotsi täysilukuinen, Piströmin laukaus menee ohi, mutta tilanne jatkuu vielä kuitenkin suomalaisilla. Sitten pelataan Kapaselle, siihen Kapanen keskelle ja sieltä iskee sitten, kiekon iskee maaliin Antti Piström. Tällä tavalla Suomi menee välittömästi tämän rangaistuksen päättymisen jälkeen 1-0 johtoon. Kiekko pomppaa siihen maalintekosektorille ja Suomi pronssiottelussa 1-0 johtoon. Ja kukapa muu sieltä tulee esiin jälleen kerran kuin Antti Piström. Niklas Wallin hänen kimpussaan, Wallin ränniin. Siellä on Douglas Murray, jonka otteesta kyllä näkyy se, että nyt painaa San Joseen puolustajaa kyllä rajusti. Sitten tulee tilanne jälleen, sieltä lähtee laukaus ja kiekko on häkissä. Janne Niskala nostaa sieltä siniviivalta ja kiekko on toista kertaa Stefan Liivin takana. Ja Bengt-Åke Gustafssonin ilme on sen näköinen, että nyt ryhdytkää pojat pelaamaan. Suomi menee ottelussa 2-0 johtoon. Janne Niskala maalin tekijänä. Laukaus siniviivalta yllättää Stefan Liivin täysin. Siinä näette kuinka hyvin jätetään Niskalalle ja siellä on hyvä harhautus häneltä eräällä tavalla. Ruotsi pitää kiekon hallussaan. Piström taklaamassa ylhäällä. Hänellä on ainoana suomalaispelaajista tällä hetkellä sellaista virtaa, että hänen niin näkyy vie taklaukset loppuun ja siitä tulee tälleen kiekon riisto. Ja se tilanne tulee siitä, että Piström karvaa hyvin ja Wallin eteen loistava syöttö. Ja katsokaa mitä Antti Piström tekee. 5. maali tässä turnauksessa ja katsokaa millä suorituksella. Hannes Hyvösen syöttö tulee, mutta mistä se lähtee liikkeelle? Piström ensin yksinään hoitaa koko tilanteen, pistää ruotsalaispakan aivan sekaisin siellä. Ja mistä löytyy se energia vielä tälle kaverille, että hän vielä spurttaa maalille ja iskee kiekon. Bäckström ei löydä tilaa, Suomi pitää neliön tiiviinä, neliön keskelle ei tahdo päästä kukaan pelaa. Nyt sinne päästään, kiekko pomppii Mikko Koivulle, pistää Mikko, nyt se kiekko äkeen! Ja siellä on! Suomi ottaa bronssia, Mikko Koivu iskee kiekon maaliin, kun peliä on 2.25 jäljellä. Ja tällä tavalla oikeastaan parhaalle mahdolliselle miehelle tulee vielä tämä ratkaisupaikka. Antti Piström ja Mikko Koivu, Suomen ylivoimaisesti parhaat hyökkäjät tässä turnauksessa. Piström tekee 2 maalia ja Mikko Koivu jysäyttää 4-0, kun peliä on 2.25 jäljellä. Sieltä lähtee vielä Mikko Koivun nosto ja Ruotsin maali on tyhjillään ja sinne kajahtaa. Siellä lepää, Suomi ottaa 4-0.